3 häviötä, 4 kasapeliä. Eli todella, todella on tullut vaihdettu. Ja Victorhan voitti 4 neuvostomestaruutta ja vain 2 pelaajaa on voittanut ennen 6 kappaletta. Jotka varmaan tuolta myöhemmistä kauasta sitten selviä, että muista niitä ulkoa. Viimeisen kierroksen aikana Victor pelasi Suettinia vastaan. Kortsanon tarjosi tasapeliä. Suetin pomppasi pöydästä ylös ja meni siinä kaikkien nähden keskustelemaan Petrosianin jonkun toisen kanssa. Että mitäs mä teen, mulle tarvittiin tasapeliä. Se oli kaiken niin, että toinen sanoi, että suostu, taisi olla Petrosian, ja toinen sanoi, että jatka peliä. Ja Suomi jatko peliä ja hävisi sen. Ja näin Victor sitten voitti neuvostomestaruuden yksin vuonna 60. Tärkeä ulkomainen edustus oli sitten Buenos Aires, kova turnaus, joka oli sitten kahden kauppaa Reshevskin kanssa. Mutta Reshevski vähän pikkasen väsyi siinä loppupuolella sitten. Sitten jäi muistaakseni puoli pistettä perään. 60 oli Leipzigin olympialaiset, erittäin kovalla joukkueella liikkeellä. Se oli ensimmäinen olympiaedustus Victorille. Ja hän muistelee tuossa, että Botvinnik, joka nyt oli tämmöinen vahva hahmo, tietysti ollut pitkään jo, monikertainen maailmanmestari, niin vaikka hän niin kuin eli askeettisesti ja rankaisi itseään huonoista teoista, mutta hän tykkäsi olla seurueen isäntä. Korsanoi oli niin kuin nuori, suhteellisen uusi kaveri kuitenkin näissä piireissä sitten vielä, niin sitten Botvinnik poltti maljaa Victorille, että juokaamme, ja meillä on erittäin hyvä armeenialaista konjakkia, että vaimosikin on armeenialainen, että juodaan niin kuin hänen kunniakseen. Konjakin menemään ja Victor sitten täytti lasit ja kohdisti puheen Botvinnikille, että toden totta, että meillä on erittäin hyvää vanhaa armeenialaista konjakkia, niin kuin teidän vaimo. Vaimohan on Tbilisistä, sehän on Georgia. Botvinnik vai? Anteeksi, mä luulin, että sä puhuit. Tbilisistä, niin aivan. Hyvä pointti. Victor vastaan. ja Botvinnikhan suuttui tästä. Hän ei niin kuin sitä huumoria sitten kestänyt itsestään siinä. Ja Victor sitten kävi myöhemmin pyytämässä anteeksi johtajien kehotuksesta. Meni vähän käsistä päättäen. Mutta tarinahan on hyvä. 61 Euroopan joukkuemestaruusturnauksessa Oberhausenissa pelit meni ihan hyvin, mutta taas tuli mustaa listaa KGB. KGB mustaa listaa vähän merkintää, että Victor oli kutsunut paikallisen saksalaisen naisen kanssa elokuvan teatteriin. Tämä ei ole käynyt ollenkaan vaan tuolla. Hurjastellaan ulkomaan. Niin, 61 Budapestissa tuli turnausvoitto. Bronstein oli kaverina, he olivat hyviä kavereita Bronsteinin kanssa. Bronstein jäi 2 pistettä Victorista jälkeen ja oli vähän avanteista suorituksestaan. Vaikka taas kakkosena olla siitä kuitenkin. Ja Victor meni ja osti ensimmäisen talvitakkinsa palkintorahoilla. Bronstein kuivasti happamasti kommentoi Victor patsasten takkinsa kanssa, että vaikuttavaa hotellin porttierit alkavat avata ovia sinulle. Näin se käy. Nyt ollaan niin kuin, tässä on 30-vuotias sitten kuitenkin jo. Ja sitten ainakin päästä tähän niin kuin MM-ehdokasottelijatasolle. Ja Victor kerkesi ensimmäinen, tätä viimeisimmän niin kuin turnausmuotoisen MM-ehdokasturnauksen pelaamaan, eli tämän Kurakaan vuodet 62. Hän sai Tukholman AV-turnauksesta, niin hän oli 4-5, tuoksella 14-22. Ja
että Kurakaossahan sitten oli paljonkin sitten näitä jälkipyykkejä, mitä Fischer nosti meteliä, että neuvostoliittolaiset teki keskenään lyhyitä tasapelejä säästääkseen voimia tuossa trooppisissa olosuhteissa. Niin Victor sanoi, että hän ei ollut sen niin kuin, taktin mukana, mutta siitä oli sitten näitä muita miinä. Victor jäi viidenneksi, vaikka hänellä oli vahva alku, hän oli kai siinä vähän ennen puolta väliä vielä turnauksen johdossa. Helle otti sitten veronsa. 63. Victor teki tämmöisen niin kuin SIDA-analyysin pelaamisestaan ja peleistään. Vahvuus oli vastahyökkäykset, erityisesti vahva loppupelaaminen, hyvä laskentataito. Mutta hän niin kuin otti tämmöisen niin kuin psykologisen, jopa filosofisen niin kuin otteen tähän analyysiin ja tuli siihen tulokseen, että pelityylin täytyy muistuttaa omaa persoonaa. Victoria ei kai kukaan ole koskaan syyttänyt syrjään vetäytymisestä tai tämmöisistä asioista. Hän alkoi terävöittää pelikäsittelyään, aloitteen merkitystä arvostaa ihan eri tavalla, vähän kuin sillä idealla, että miksi antaa se aloite ensin vastustajalle, joka lähtee hyökkäämään, sitten täytyy vähän manoverata, että miten sen saisi puolustettu ja sitten vasta hakea se omat saavut. Hän alkoi sitten niin terävettää peliä hakea aktiivisemmin aloitetta ja hyökkäystä. Ei päässyt koskaan niin kuin minnekään Leonie Steinin tasolle tai Keresin tasolle, mutta kuitenkin, kuten hyvin tiedetään, niin oli erittäin vaarallinen pelaaja. 64 tuli toinen Neuvostoliiton mestaruus, 11 voittoa 8 tasapeliä, mutta aluepurnaus meni reisille. Ja 65 Euroopan joukkuemestaruusturnauksessa Hamburgissa, hän kertoo, että joku saksalainen vanhempi herrasmies kutsui sitten hänet Gellerin kylään. Ja he meni sitten, ja tämä kaveri oli opiskellut venäjän kieltä kuunnellen radiota. Ilmeisesti puhui ihan kohtalaista venäjää. Aika pian sitten tälle saksalaiselle kaverille kävi ilmi, että ei Gellerin ymmärrä muita kieliä. Homman englanniksi kysyi ihan suoraan Victorilta, että haluatko loikata, että hän kyllä auttaa kaikissa järjestelmissä. Victor jätti tämän mahdollisuuden sitten käyttää. Tapahtui 11 vuotta myöhemmin. Ja tietysti pohdiskeli sitten, että maailmassa voi olla vähän toisenlainen. Tuo ylempi kuva on tuolta Kurakaosta hyvin tunnettu kuva, Fischer Korsnoi, mutta tämä alempi kuva, minkä löysin itse asiassa tuossa puolintajojen heilunnolla, tämä skidi tässä, se on Kaspar. Se on otettu vuonna 75, Kasparov on 63 syntynyt, joten Kasparov on todella käyttänyt 20. Se on ollut kevosin mukaan juurien vastaan tai jollakin näistä kokoonpanoa vastaan. Tällainen kuva on säilynyt. Tapasivat myöhemmin muun muassa miehokasottelussa. Seitsemän vuotta myöhemmin Lutsernissa 82han Kasparov pyyhki Korsnolla pöytää ihan komeessa pelissä, mistä jäi jotakin pientä hampaankoloa. Toi oikein yläkulman sitaatti oli joku Victorin hyvä venäläinen kaveri, joka oli todennut, että jääkiekko oli jotain jalkapallopelaajia tarvitaan sen vuoksi, ettei kansa olisi niin paljon vodkaa. Mutta Victoria tarvitaan sen takia, ettei kansa olisi niin paljon sosetsiä. Kuvat on 1974 Karpov-ottelusta, MM-ehdokas finaali, jonka Karpov sitten voitti lopulta niukasti 3-2 voitoilla, 12-11 pisteillä, ja sitten Karpov sai maailmanmestaruuden, kun joku Fischer ei sitten tuli puolustamaan mestaruuttaan enää. Tässä vaiheessa koneisto niin kuin liputti selvästi Karpovin puolesta jo, ja Korsnolta painostettiin häviämään.
Karlssonilla oli siinä alkuun avustajana Bronstein. Sitten niin pojat keksi lähettää Bronsteinin johonkin turnaukseen sitten mulle häiriöksi. Ja sitten kun Bronstein tuli takaisin turnauksesta, niin sitten Victor oli 3-0 häviöltä. Sitten hän voitti kaksi peliä kyllä siinä loppupuolella, mutta se ei sitten ihan riittänyt tähän. Ne ehdokasottelut siinä matkan varrella oli, hän voitti Mekingin, joka oli nyt noussut tähän mennessä sitten siinä maailman kärjen tuntumaan. Ja jälleen kerran Petrosjan. Petrosjanin nimi on tässä Korsnoin niin kuin polulla todella paljon. Mikä oli ihan mielenkiintoinen avainto myöskin. Tuossa 70, no joo, katsotaan 67 Sousse. AV-turnaus, mistä Pisseen lähti, silloin ovet paukkuu, ja siellähän oli toinen viiva neljäs, ja voitti ehdokasottelussa Resepskin ja Taalin, mutta hävisi sitten Spaskille, joka hävisi Petrosjanille. Niin, Spaskihan meni sitten 69, ja 70 kierroksella Geller kaatui 4-1. Tuli häviä Petrosjanille, 9 tasapeliä ja 1 häviä, erittäin sellainen kireä tunnelma. Näihin aikoihin ajoittuu nämä salaiset harjoitusottelut, tämä Bronstein-harjoitusottelu, jonka Victor hävisi. Victor pelasi 5 peliä 6 mustilla siinä. Siitä tuli vasta julkisen tietoon 95 ja sitten kun toi Bronstein julkaisi Voronkovin kanssa kirjan 2007, niin sitten ottelun siirrot oli siellä sitten vasta julkisesti saatavilla. Ja sitten pelas Karpovin kanssa harjoitusottelun, joka päättyi 3-3, 2 voittoa molemmille, 2 tasapeliä. Vuonna 1971, eli se oli sitten niin kuin viimeisiä aikoja, kun herrat olivat vielä ihan hyvissä väleissä. Se tuli sitten julki jo 76. No joo, sitten 76, niin 74 painostukset ja muut, niin sitten niin kuin kypsytti sen ajatuksen, että täytyy loikata. Siinä oli sitten 74-75 sitten.